Ei, siinä luki, ei mainoksia, kiitos. Ai näihin mä laitan vaan muiden puolueiden ehdokkaita. Okei, ja omia sä laitat niihin, mihin omia saa. Omia vaan niihin, mihin saa. Loistavaa. Hei, tässä on Otto Meri tekemässä kunnaisvaalityötä. Loistavaa. Näin pitää tsempata. Tsemppiä sulle kovasti. Kiitos. Hyvä, hyvä systeemi. Mutta hei, teidän kanssa mä puhun vielä kerran näistä menokehyksistä, jotka kokoomus nosti välikysymyksessä esiin. Mistä on kyse? Ei ole kyse siitä, että koronavuosina on jouduttu laittaa paljon rahaa koronan aiheuttamien vahinkojen korjaamiseen ja siihen on jouduttu ottamaan valtavasti kymmeniä miljardeja lisää velkaa. Siitä ei ole kyse, vaan kyse on siitä, että puoliväliriihessä hallitus päätti, että myös vuonna 2022 ja vuonna 2023 ylitetään reippaasti niin sanotut menokehykset. Ensi 900 miljoonalla ja seuraavana 500 miljoonalla. No, mitä nämä menokehykset sitten on? Ne on hallituksen itselleen jo vuosikymmeniä asettamia rajoitteita, joilla hillitään sitä, ettei menot kasvaisi liikaa velaksi, koska aina on hyviä käyttötarkoituksia. No, mitä tämä hallitus teki? Se ensin nosti vuosittaisia valtionmenoja 1400 miljoonaa, eli asetti kehykset sen verran korkeammalle. Ja silti se ei niihin pääse. Ja miksei se pääse? No, kun se ei osaa laittaa asioita tärkeysjärjestykseen. Se ei pysty päättämään, että nämä on tärkeimpiä kohteita kuin nämä toiset, ja sieltä, missä ei ole niin tärkeitä, pitää ottaa silloin vastaavasti pois. Ja eihän siinä mitään. Näinhän voi tehdä, jos on varaa, mutta kun kaikki tapahtuu velaksi, siis nämä alkuperäiset kehykset ja niiden yletykset, niin siellä on miljardeja velkaa joka vuosi tämän hallituksen jokaisena hallituskautena. Ja sitten sanotaan, että no mistäs kokoomus sitten säästää? No, ei me tietysti lähetä hallitukselle tekemään listaa, mutta kenenkään ei tarvitse sitä kuvitella, että jos meillä olisi se valta ja vastuu, joka nyt on hallituksella, etteikö me pystyttäisi kehyksissä pysymään, kuten on aina pysytty. Ja mainitsen vaan muutamia isoja menokohteita, jotta ei tarvitse luetella niitä lasten ja nuorten asioita, koulutusta ja muuta, jota ne meille tyrkyttää. Esimerkiksi asumistukea menee vuodessa 2200 miljoonaa euroa. Aina näiden pienituloisten vuokralla asuvien hyväksi. No ei, käytännössä ne menee vuokranantajien hyväksi, Kojamolle, Satolle ja niin edelleen. Toinen esimerkki. Hallitus päätti jo vaalikauden alussa korottaa kansaneläkkeitä 230 miljoonaa euroa vuodessa. Siis vuodessa 230 miljoonaa euroa velaksi lisää menoja. Tai esimerkki suhtautumisesta velkaa. Kun kunnille tuli koronasta lisää menoja ja vähemmän tuloja, niin niitä kompensoitiin. Mutta VM:n mukaan kompensoitiin noin 1400 miljoonaa euroa ylimääräistä. Se ei ole siis kehyksissä, vaan se on kertaratkaisu, mutta osoittaa tämän hallituksen suhtautumista velkaan. Tämä on täysin vastuutonta. Ja vaikka lähtisi siitä, että valtio ei velkoja maksa pois, niin korkoja se maksaa. Ja kun meillä on 150 miljardia euroa suunnilleen 2023 vuoden lopussa velkaa, niin jos korko nousi 2%, joka on täysin realistista, niin siitä tulisi 3 miljardia euroa vuodessa pelkkiä korkomenoja. Enemmän kuin sisäministeriö ja oikeusministeriö hallinnoalat yhteensä, missä on kaikki vangit ja vartijat ja missä on kaikki rajavartiolaitos ja poliisit ja kaikki, niin pelkkiin korkomenoihin menee 3 miljardia tätä vauhtia. Tämä on täysin vastuutonta. Mä ymmärrän, että vihervasemmisto näin toimii ja vasemmistohallitus. Mutta kepu, joka pullisteli tuon kehysriihen alla, että he on huolissaan velkaantumisesta ja veronmaksajien rahoista, niin vaan menivät rähmälle ja tämän kaiken hyväksyivät. Tämä on täysin vastuutonta touhua. Eletään velaksi lastemme piikki. Moi.